Eli nimi on Teemu ja olen perustanut muun muassa tuon Sellyn tukiryhmän suomeksi Facebookiin. Kaikenlaista monella osaamista tässä on taustalla, että ei niistä sen enempää. Myös myyn näitä laitteita itsekin ja on tommonen Selly Suomi viimeisenä projektina, mikä vähän yhdistää näitä sellytietousjuttuja ammattilaistenkin kesken. On hyvä muistaa, että suurin osa näistä on sähköalan ammattilaisten asennettaviksi tarkoitettuja ja Suomen sähköturvallisuuslaki tulee huomioida. Selly ostaessa on hyvä huomioida, että vasta toisen sukupolven malleissa on tämä skriptituki ja muita tämmöisiä hienouksia, joita pystyy käyttämään samanaikaisesti. Niitä on monenlaisia asennustapoja. On nämä sähkökauppiin tulevat, niitä suosittelen näihin käyttöihin. Sitten on näitä kojen asiaan tulevia tai kojen sisälle. Siinä voi käyttää plus-sarjaa ja joskus plus-miniäkin. Ja sitten on tämä mallikkomalli, minkä jokainen saa itse laittaa töpselin. Sitten on tuo hinnan seuranta-ominaisuus tosiaan, niin ne tehdään skriptillä tai eri ohjelmilla. Siinä on monta erilaista vaihtoehtoa. Eli siinä on näitä valmisohjelmia, mihin voi vaan liittää niitä ja sitten määrittelee mitä haluaa tehdä tai sitten voi ohjelmoida itse juttuja. Sitten on näitä visuaalisia ilmaisia, mihin on helppo tehdä tosiaan tähän saa tähän plus-plugiin saa laitettua tuohon värinvaihtoa sillä tavalla, että se vaihtaa väriä kun on sopivasti halpaa tai kallista. Yksi hyvin yleinen käyttötapa on tämä Home Assistant. On muitakin vastaavia ohjelmia. Siinä on hyvänä puolena se, että se toimii, vaikka netti ei toimi. Se jatkaa toimintaa paikallisesti. Siinä on paljon monimuotoisia ohjaustapoja. Siinä voi laittaa muita kodinkoneita ja muuta, joissa on näitä wifi-ominaisuuksia niin yhteen. Huono puoli tietysti on se, että siihen täytyy laittaa ihan oma koneensa hoitamaan sitä hommaa. Alan harrastajat on tehnyt aika paljon ja ammattilaiset tämmöisiä ohjelmia. Yksi on Pörssari. Se on ihan helppo skriptiasennus, mä näytän myöhemmin. Ja tosiaan noita spot-hintoja saa ihan kotikäyttöön itselleen käyttää niin kuin kuka vaan, että se on ainoastaan yrityskäytössä sitten taas maksullisia juttuja. Yksi tämmöinen hyvin mielenkiintoinen on Jussi Isotalolta. Hän on tehnyt tämmöisen, niin kuin näkyy, että siellä kelaa nyt tämmöinen demo. Siellä on spot-hinnat, kaikki nämä asetukset laitteessa sisällä, eli se hakee vaan ainoastaan sen sitten hinnan ja kaikki muu on laitteessa, ei tarvitse mitään muuta. Sitten on lisäksi se Pörssari, mistä lupasin kertoa lisää. Eli kun olet laittanut sen, vaikka nyt toi kotona oleva plugi, niin sitten sen jälkeen seuraava juttu on etsiä sen IP-osoite. Sen näkee muun muassa tuolta pilvipalvelusta. Siellä on toi kannattaa-kuva, sieltä löytyy device, sieltä löytyy IP. Sitä klikataan, niin pitäisi hoitaa se laimeen. Ja ihan ensimmäinen on täältä settingsistä mennä firmware, eli laiteohjelmisto on syytä päivittää. Se on niin kuin uusissa tuotteissa. Niissä on vanhentunut laiteohjelmisto jo siinä vaiheessa näissä, kun sen ostaa. Sen jälkeen, kun se on päivitetty, niin pitää vielä jatkaa tässä. Eli siitä
valitaan tietysti tämä, että päivitetään uudestaan, niin siihen tulee se uusin käyttöliittymä näkyviin. Ja sitten päästään asiaan, eli skriptit löytyy tuolta script ja library. Sinne laitetaan nyt esimerkiksi tämän Worksarin tämmönen osoite, mistä saadaan ladattua se. Ja sitten insert code, sieltä otetaan se koodi tähän näin. Ja tälle koodille ei tarvitse itse tehdä muuta kuin tallentaa, eli tuolta save. Sitten tuolta scriptistä löytyy tämä Worksari, se painetaan tuolta päälle ja myöskin tuolta päälle, silloin se käynnistyy aina ja on käynnissä. Ja sitten loppu tapahtuu tuolta Worksarin sivuilta. Niillä on hyvät ohjeet siellä, miten käytetään ja saan palautetta heille kyllä siitä, että ottavat hyvin vastaan ja avustavat todella paljon näissä. Sitten on tietysti se, että kaikki ei halua oppia eikä se ole mikään pakko. Ja kaikki ei opi, vaikka koittaisi opetella. Et yksi vaihtoehto on sitten käyttää esimerkiksi, itse on semmoista palvelua pitänyt, että tehdään asiakaslähtökohdista sen mukainen ohjaus, mitä halutaan. Toi SaaS tarkoittaa nettimaailmassa ja muussa sitä, että pilvipalvelussa siellä on ohjelmat kaikki valmiina sen mukaan, mitä asiakas haluaa ja asiakas käyttää. Ja se on yksinkertaisimmillaan tämä voi olla semmoinen, että silloin jää lähinnä se sähkömiehen hankkiminen siihen omaksi jutuksi ja muu on pitkälti hoidettu. Että tämmöistä vaihtoehtoa kannattaa harkita. Ja mulla on toi nettikauppa muun muassa, mistä saa näitä edullisesti. Ja lisätietoja tosiaan niin saa sieltä sellysuomi.fi tuollaisesta osoitteesta. Kiitoksia teille. Pahoittelut, että en päässyt osallistumaan tähän aivan livenä. Kysymyksiä saa jättää, ne välitetään mulle. Mä vastaan niihin tai hankin niihin vastaukset, jos en itse tiedä. Ja tosiaan saa niin sanotusti ottaa hihasta kiinni siellä nettimaailmassa, laittaa viestiä, niin pyrin hankkimaan kyllä näiden kanssa apua kaikille, jotka sitä tarvitsevat. Jos on kiinnostusta, niin ei muuta kuin mukavaa. Kiitos.